Ja hyvää huomenta kultajätket. Tänään olisi sitten pientä jatkoa tuossa Artsi ja Jomsan montulla. Nyt painetaan tässä tämä aamupäivä siinä läjää pois ja katsotaan mikä siellä on tulos. Ei mitään. Hieno homma, että päästään mättään soraa ränniä ja katsoo, että miltä se tulos siinä kallion pinnalla näyttää, niin ollaan astetta viisaampia sen suhteen. Muusta en lupaile, mutta... No ne, nyt päästään ponnaa Artsin ränniä. Kuvistahan se on nähty, miten tää on tehty itsekin aikaisemmin, mutta nyt ihan liveenä. Näihin ne sitten ne risut ja männynkävät takertuvat. Joo. Entäs ne kullat sitten? No, ne otetaan tuonne vähän pikkusen ylemmäs sitten. Niin vaan poimitaanko ne siinä väliin? Niin, no se lapiomies poimii näkyvimmät, että ne menee meillä hukkaan. Niinhän meillä on nyt tapa. Laihat on aina saaliit tuota silleen kun rengit ihmettelee, mutta en mä tiedä. Minusta ne ei ole. Minusta ne ei ollut vielä. Tässä oli hyvä, että pysyy housut jalassa. Joo. Kyllä tää on niinku haiskahtanut viime reissulta kyllä vakavasti, mutta tältä, että... Ja semmoista ne harraa. Tällaista tää on. Pitääkö sitä sillä rautakangella työntää sinne? Taitaa olla sillä puolella Kato koruista ranteessa. No se on nyt siellä, sitä ei... Tarvitaanko me kanki? Ei, me tarvitaan kanki kyllä tuolla omalla työmaalla, mutta... Tää nyt on tämmönen. Tää parempaa ei pystytty. Direktörin paikka. No niin, saatiin räpeilettyä sinne jonkunlainen versio. Itsehän oli ihan seuraneitinä, ei vaan. Mutta joo, nyt pikku snacksit tästä ja katsotaan kuka voittaa kultavero. Eilen vedettiin siinä illalla pikku arvio. Janne 3. Oliko näin? 3. Joo, semmoista ihan hyvän kokosta, eli minkä Artsi vaskas tuolta. Artsi heitti 10. Eikö ollut näin? Joo. Ja meikäläinen on taas tämmönen väliinputoaja, eli tämmönen liittoutumaton niinku ruotsikin, eli 6. Tätä sitä dinosauruksen paskasta jalostetaan. Joo. Mutta se on hyvä, että sä löysit sitä, niin se on vähän niin kuin oma tuotantolaitos. No niin, kootahan. Eiköhän me tuolla mennä. Aika lähellä. Joo, tähän tämmönen pieni välipaussi. Siirretään läjää ja tarkistettiin tuo sihti tuosta pumpusta, kun se tuntui, että veden määrä siinä vähän jotenkin tipahti, vaikka laittoi lisää pumpulle kierrosta, mutta ihan hyvällä mallia tämä nyt on. Ja
tuohon vielä tuunattiin tuommoinen liuska, että se ei ole ihan niin rutussa tuo letku, mutta vähän tuosta juopastaa ja jatketaan sitten lapioimista loppuun, niin saadaan selvyys tähänkin montuun tynkään. Näkyy on tuollakin toinen ja hematiittia tuolla. Ja hematiitteja löytyy ainakin. No joo, tässä nyt on puuhasteltu läjää pois ja tässä on muuta kuin alkaa purkaa pois ränniä ja huuhella ne tuosta tuonne kenturaan vai ämpäriin vai vaskooliin. Katsotaan nyt. Katsotaan kenen veikkaukset meni lähimmäs. Minä kyllä vähän rammasin, että Juho olisi voinut tämä loppuvaskuun tässä tehdä, mutta Panokset on sen verran kovat, että laitetaan mestari hikoilee ja ähiseen tonne ja kerätään mansikat kermakakun päältä sitten. Kuka lähitee arvaa? Artsi 10, meikäläinen 6 ja Janne 3. joo, minä syytän sitten tätä lainavaskoolia sitten. Aina löytyy syyllinen. Onko paino? No kyllä tää jonkun verran painaa. Mitähän se katsojat arvaisi tämän nyt? Saa laittaa kommentteihin. Joo. Paljastetaan vasta sitten ensi jouluna. Tää lopputulos. Rautaa on Jussi. Se on lopetettava tuo kullankaivaminen ja laittaa joku rautaruukki pystyyn. Joo. No, toinenkin tommonen pikkunen. Kolmas pieni. Sillä tommonen iso. Tähän kuva. Se sit näkyy, kun on just näin päin. Näin. Tuunat saatana. Tuollakin on. No, siellä pitää vaan vielä siistiä tätä. Joo, tuossa. Kyllä se taisi Juho tai Arto voittaa tämän. EKK, NV, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14. Arto vei tämä. No miltä se nyt tuntuu? Voittajilla on hyvä, helppo. Niin joo. Meikäläinen otti hopeita ja Janne pääsi kuitenkin podiumille pronssi. Niin. No, Ja Juho jäi toiseksi viimeiseksi. Niin oli sekin vielä, niinpä ajatellut. Niin, joo. Niin mitä olit sanomassa? niin ootahan kun me vaskaan tää puhtaaksi, että miten siinä olikaan niitä. Meillä on videolla jo 14. Niin, mutta se on tuomari päättää mitkä Aa. lasketaan. Joo. Heijastus tulee. No siinä niitä nyt on. Puuhasteltiin sit tosiaan tuossa, mitähän meillä meni pari tuntia tuon rännittämisen kanssa. Niinkö itse hiekat läpi. Karkeasti jo. No joo. Vai sitä? Kyllä mä sanon, että ihan hyvä saldo kuitenkin noin niinku kuution. Rapian kuution verran. Mutta onhan tuo aika työ ja tuskan takana tietysti. Mutta näin se on rännityksetkin aloiteltu niin kaudelle 25, että mitäpä tästä muuta. Ihan hyvä saldo se kuitenkin oli, että mitä tuosta nyt ajattelis. Silleen ihan mukavan karkeeta, että ei onneksi ollut aivan tyhjää maata, mitä tuossa nyt tolskattiin menemään. Että No määrähän siinä oli, mutta niitä isomuksia mitä hajettiin, niitä me ei löydetty tällä kertaa. No ei. Tosiaan, eka keikka niin Rautakurun puolella töskäämisessä, että onhan tässä pyörähdetty aina Artoa morjastamassa, mutta ihan tyytyväinen, että kuitenkin eilen nyt kivien kanssa
moneen ukkoon pengottiin tuossa ja painittiin ja saatiin kuitenkin kasa aikaiseksi ja saatiin renni toimimaan ja lopputulos miellyttää. Että tästä on hyvä jatkaa niin reissua ja on ihan varma, että ei se viimeinen kimalus Askolin pohjalla ollut. No niin, Rautakurun puoli tässä nyt kiittää ja kuittaa. Ja muistakaapa painella peukkua ja tilata kanavaa. Ei muuta kuin jatketaan.